Jatketaan sitten basson soittamiseen. Bassossa on 4 kieltä, jotka paksuimmasta ohuimpaan muistaa helposti tämmöisellä lorulla. Esko, Aho, dikkaa, golfia. Eli E, A, D, G. Hyvässä soittoasennossa tämä otelautakäsi tukee basson kaulaa alhaalta päin ja soittava käsi tuetaan basson kanttavasti. Voit myös tukea peukalon tuohon mikin reunaan. Soitaan ensimmäistä kieltä etusormella itteenpäin. Ja toinen kieli. 3. ja 4. Aina kun vaihdat soitettavaa kieltä, pidä huoli, että sammutat edellisen kielen. Muuten kielet jää soimaan päällekkäin. Dempata voit joko kielen kerrallaan tai sitten kaikki 4 kerrallaan. Tällä tavalla saadaan siis sävelet Esko, Aho, dikkaa, golfia, eli E, A, D, G. Loput sävelet löytyy otelaudalta. Otetaan etusormella kaulan alapuolelta ensimmäisen kielen ensimmäisestä välistä. Paina riittävän kovasti, ettei ääni pörise, ja ota ote tämän pystysuuntaisen metallinauhan virityskoneistoa lähemmältä juurelta. Ei siis täältä, vaan täältä. Pidä huoli, ettei käsi ole myöskään viritysnauhan päällä. Basson rytmit tuotetaan pääosin tällä soittavalla kädellä. Voit käyttää soittamiseen myös etusormea ja keskisormea. Jos basso ääni ei soi taikka pörisee, kun otat otteita otelaudalta, syynä on todennäköisesti se, että et ole painanut otetta tarpeeksi jämäkästi. Tai sitten se, että oot ottanut otteen nauhan päältä tai väärältä puolta nauhaa.